Semmon. Niin kusi tämä homma. Tää on niin paras! Moikkelis, moi! Joonasit terveeksi tällä Jeme-videoteilta. Tällä kertaa tehdään tämmönen tee se itse video, eli tsi, eli DIY, eli do it yourself. Niin, ja tää on tämmönen idea, millä voi tehdä joululahjoja tai joulukoristeita itelle. Eli me on tehty tämmönen soodataikina, mistä tehdään sitten joulukoristeita. Taikina on tarvittu. Glöökiä. Niin, pitää ottaa glöökiä. Me laitetaan tähän teksti, että minkä verran niitä aineksia tulee, ja tässä tulee pieni video. Mitataan 2 desiä maissitärkkelystä kattilaan. Sitten sinne sekkaan laitetaan 4 desiä soodaa. Sitten lisätään vielä 3 desiä vettä. Sitten niitä aineksia sekoitellaan vispilällä miedolla lämmöllä hellalla. Koko ajan sekoittain ja kunnes sitten se taikina alkaa paksuuntumaan. Älä kuitenkaan anna taikinan paksuuntua liikaa, että se osaa semmoista puuromaista, niin silloin se on hyvä. Sitten se siirretään muovikulhoon. Ja meillä oli tää taikina kosteella liinalla peitettynä jonkun tunnin tuolla jääkaapissa ja nyt se on tämmöstä muotoiltavissa olevaa. Sitten täällä on pipaakakkumuotteja. Nää tässä tämmönen aputonttu, ettei voi mitään. Sitten on hyvä olla hammastikkoja tai jotain, millä saa tehtyä niihin koristeisiin reijät, että ne saa sitten ripustettua johonkin. Katsotaan, tästä ei tullut ihan hirveätä katastrofia. Tässä tulee aika samanlaista, mitä varmaan monet on pienenä ainakin tehnyt semmoista taikataikinaa, eli kyllä tässä glögiä syön näillä. Glögiä syön. Glögiä juon näillä tämmöisellä tahmoisella sormalla. Pitäisikö sitä maistaa? Ehkä sitä, kun onhan kumminkin ruokasoda ja maissitärkkeli syötävä. Mutta ehkä tätä hirveätä määrä, joka tätä syö. Niin on sitä taikataikinaakin ihan pienenä tuli maistelta, että no. Ruokasoda pommi tuli suuhun. Jotenkin maistuu hirveän suolaselta. Eikä sitä kaikkea tarvitse maistella, mitä tekee. Ihan tämä nyt kun ensimmäistä kertaa tehnyt. On ihan pipaakakkuja tekis. Tehnästäs keksi. Kun varmaan aika moni on tehnyt semmosia pipaarin leipomisvideoita, niin sitten me ajateltiin tehdä tämmöinen. Eri taikina vaan muuten sama. Vaikka pakettikortteja voi tehdä, koska näähän sitten kun nää kuivuu, niin näitä voi maalata, niin voi sen lahjasaajan nimeä vaikka kirjoittaa siihen. Mä tässä tajutan vasta, kun on Kaolina, ohjeessa oli, että niinku tätä maissitärkkelystä on hyvä olla niinku kivareita leipoissa jauhoja, kun minulla ainakin tarttuu näin hirveästi tähän. Ihan meni pipaariksi. En nähä, ei ole pitkä aika jouluunkaan ja varmaan tämä vähän jälkeenpäin julkaistaan, kun nyt on itsenäisyyspäivä, kun kuvataan tätä. Ja laittakaa vaikka kommentteja sinne alas, että mitä joululahja toiveita teillä on. Niin, vaikka jos... ei niitä hyvin paljon varmaan tuu niitä kommentteja, mutta onpahan mainittu, että se mahdollisuus on. Koivua. Ja jos joku innostus näitä tekee, ainakin voisi nähdä myös muiden lopputuloksia. Laittaa Instagramiin vaikka. Käy jemeä siihen. Nyt ollaan vähän aktiivisemmin tehty näitä, kun tuo hemmo ollut näissä videoissa mukana aina välillä, niin sitten... Ensin nykyisin kovin taida ehtiä. Ei aktiivisesti ole tässä mukana. Yllättävän hankalaa se on mistä siistejä, mutta eiköhän tässä kun harjoittelee, niin tulee sitten ihan kivojakin. Tässä on näitä valmiita NS-pipareita, niin mä ajattelin tehdä kokeilla tämmöisellä akkupaperin pitsikuviolla niin kuin tähän painaa semmoisen kuvion, niin tää on vähän hankala, että jos pitää sitten pestä jälkikäteen. No ehkä sitä vähän erottuu. Glögiä, niin kuin näin sanoin. Joo, se on ihan glögiä hullu. Jouluna ennen muuta. Tosiaan mietittiin, että kuvattaisiin jotain jouluvideokin tässä jossain vaiheessa. Tuota perus joulukalenterivideo. Videoiden tekeminen, mikä aikaisempina vuosina on ollut, niin se on aika työlästä kumminkin ja ei ole tässä hirveästi aikaa ollut. Eikä ideat oikein, että mitä kun voisiko muuten niin vähän ideat vähissä, mutta voisiko kyllä tehdä kuin kissa? Ei ole kyllä vielä jouluelokuvia tullut katsottua. Pitäisi katsoa se, mikä joulutarina vai mikä? Niin, joulutarina se suomalainen. Joulu. Mutta sitten joulukkeen noita rukun kyllä kaikki aikoja suosikki. Läki loppu. Bileille. Niin, tulen bileille koristeta näistä. Vähän testaamista tämä kokonaan. Ja enimmäksi kuvaa sitä uunin tarkkaan. Mitä se vie?
huomaatte niinku ilta-aikaa sitä kuvatta. Pitäisikö muuten kokkeilla semmoset ihan pikku seinät tehdä, kun ei nyt mitään isoa tästä riitä ja se ei varmaan kovin hyvin kestäskään se. Seinät ja katon ja kaikki osattiin, siis talon osatteen. Sanoit vain seinät. No. Mitäs se on varmaan alusta sinne? No. Veikkaisin kyllä tätä niinku vähän pidemmänkin aikaa säilys, jos vaikka kostuttaa sen taikina ja käärii elmokelmuja laittaa jääkaappi. Pakasti me ehkä ei kannata. Huoneen lämmössähän tää kuvaehtuu sitten, että... Katkis. No moi. Tästä se olisi tehty jotain sen... Niin se timantti. Lump. Hei, mitä jos tekee semmoseen siihen vaan tuon reijän, sitten sitä tekee avainverään. Jos siihen maalaa sitten se vihreät. Jos muistan. On kyllä aika toinen kill me please. Kokissa. Tadaa. Täältä ei mozzarella. Maistapä. Köyhet kykkyy. Tämä hajoaa! Vitsi, kun sä junut tästä tehdä niin iso, että tänne tän talon sisään sopisi tuikku. No niinpä. Nyt täällä nämä meidän koristeet on parin yön yli kuivunut, kun ensimmäisen yön jälkeen oli vielä vähän pehmeitä nämä ja onnistuttiin yksi jo hajoittamaan. Mutta eipä tuo mitään, kun on noin paljon ehjiä kumminkin. Nyt nää on tämmösiä kovia ja sileitä ja tämmösiä, niin aletaan nyt maalata näitä. Me maalataan nämä tämmöisillä akryylimaaleilla. Näitä löytyy monista askarteluliikkeistä ja vaikkapa Klass Olsonilta ja suomalaisesta kirjakaupastakin varmasti. Parempi käyttää näitä, koska nää ei ole vesiliukosia. Kun me ei tiedä, että miten tää massa käyttäytyy veden kanssa, että alkaako se pehmentyä. Parempi sitten olla käyttämättä vesivärejä ja vettä tässä, että loimentaa tätä maalia, niin käyttää vaan akryylimaaleja tällaisena. Minä teen nyt vihdoinkin tätä pitsikuvia, kun sillä on tähän taikina on painamalla se kuvion tekeminen ei onnistunut, niin nyt varmaan maalaamalla onnistuu paremmin. Eli tämmönen joku nätti kakkupaperi tähän ja sitten vaan maalaa tästä tämä aukot tälleen. Varo, että ei lähde liikkumaan tämä kakkupaperi tästä. Nyt siitä tuli tommonen nätti. Sitten voi tehdä erinäköistä, kun eri kohdasta maalaa sitä. Mutta tuo nyt aion jättää tuommoiseksi. Me ajateltiin, että osa näistä koristeet tämmöiseksi nätin valkeeksi. Minä laitan nyt tähän tämän ripustusnauhan. Tämä pujotetaan vaan tästä reiästä ja solmitaan sitten nämä päät. Tämmöinen sopiva mittainen, että saa vaikka kuuseen roikkumaan. Moi. Minä tein muutaman tämmöisen paketin päälle laitettavan kohdan. Minä tähän tavallisella mustalla tussilla lahjansaajan nimeen. Ja sitten jos ennen ensin on kilttinä ollut, niin voi laittaa paketin päälle tästä vaan lahjanaruun roikkumaan, niin sitten tietää, että kenelle se lahjapaketti on. Kiitoksia, kun katsoit videon ja toivottavasti tykkäsit. Ja jos saatte ideoita joululahjoihin tai muuten vaan askarteluun. Ensi kerralla nähdään sitten. Heipä hei ja hyvät joulun edattelut kaikille.